Lenkki. No, Lapponen jättäytyy nyt viimeiset vaan.
Nanna kolmantena. Näin paikan tulee vaan kauheasti muuta. Thank you.
Jyväskylän Aukkalan täyttötosta kolmas paikassa. Kuuden pisteen päästä mennään. Jaha, mennään kylkikyljessä ja sinnehän puristetaan katsia sitten ulkoreuna ottanutista. Ja sinikääriäinen sitten. Kolme pistettä. Arjot, mun pitää kieli paikallaan. Ja siellä mielenkiinto on nyt minulla edelleen Toni Anttilassa numero 91. No nyt mennään. Nyt mennään. Thank you.
pysähdykin. Kyllä sinne kilkki ehtii ykköspaikalle ylennysväki kakkonen. Mutta ei painaa.
Yeah.
Harjosko kakkosena Vuokio kolmas. Thank you.
Tipallo kyllä. Yeah.
Thank you.
Ja sellainen on Superjump. Siellä C-finaalissa vain 3 autoa ja 2, joten nyt tiedä. Siihen pitäisi saada sitten täydet 8 auttaa. Rompe uurainen.
ja Rinteen Feminipaukku poissa. Ja kuudentena Maagio Mehi. Magia Mehi syntyy paikalle. Ja nyt kyllä varovasti ajellaan siellä. Kikki kakkonen. Ryhmäki kolmas. Lähtee viimeinen kierros. Ja vain löytösväki. Ja kattia sitten samaan soppaan. Kun täällä tulee Magia Mehistä, reikitsi päivän ympäri. Tarja Kiuri kakkonen, naapurin kolmas. Kimosma Heinola. Yeah.
7. ja Kuhlström päivän 8. Ei vaihtunut. Kärkipaikka ei. Eli tuosta kilahtaa 5 pistettä ja se tarkoittaa sitä, että